Siinä on Baltian pojat vähän valtiomme tässä ollut ennakkoraivulla. Tää on ollut samanlaista tässä nyt koko tässä lohkolla. Ainespuut on pötkyllään teille. Tuolla voisi luulla, että ajamaton puu, mutta se on ennakkoraivauksessa kaettu. Ainespuun runko. No siinäkin on pari nosti ristikolle. Ei niin räiketä, mutta kyllä noista 6 senttiä olisi molemmista tehnyt. Minä ainakin olisin tehnyt. Minä laitoin Woodborseen jo täpit, että järjetöntä ennakkoraivuuta. Täällä on tuota ryönää ilmankin, että ei ainespuuta kaella tänne pötkölle. Näin. Että se on... Se on joko, että ei ole raivattu ollenkaan, tai sitten, että kaetaan ainespuut. Tällä lailla on tuota... Ainakin valtionmetissä tämmönen tyyli nyt on ollut, mitä minä muutamina vuosina on pannut merkille. Joo.